Ja muistaakseni viimeksi me päädyttiin alueelle, jossa oli aika paljon tekemistä. Sait tuollainen tyynyn ja peiton. Se on ihan hyvä. Mä sain itse asiassa hupparin vaimolta ja paljon syötävää sukulaisilta, eli ei mitään ihmeellistä. Mutta... Ja joo, sitten sukulaismiehet antoi haasteeksi myöskin niin kuin uuden pelin, mitä ehkä pelataan sitten vähän myöhemmin. Mihinkäs me jäätiin täällä? Meillä oli melkoiset tykit. Tässä näyttäisi olevan kohtuullisen raskaasti aseistautuneita marineita. Niin voittaisiin tehdä taas se kimppakyyti. Sun ei kyllä kannata seistä siinä, kun mä... Mees nyt pois siitä. Noniin. Toi yksi niin melkein jäi alle. Tässä ei ole nyt kyllä mitään aliena aseita, että noita voisi... päivittää nimittäin. Mä kattelen tässä näin juuri tätä, että nauhoittaako tää pelin ääntä kunnolla. Mä en nyt jostain syystä kuule tätä musiikkia. Noni, nyt toimii. Ready to go. Eli mulla oli tässä Ghostikin. The Spartans didn't give up on us. We can't give up. Yps. Kahdella pyörällä. Onks toi nyt jollain mäellä vai? Siellä nyt lisää ikäviä tyyppejä, niin mistä täytyy käydä hoitelemassa. Can you believe this? Onko Kasret, ootko pelannut tätä Halo Infiniteä tällä yksin pelimoodilla? We've got an HVT nearby, Chief. The Hunter Bond brother pair called Myriad. They're two of the most dangerous hunters known to the UNSC. Watch your back. Now, going loud. I could do this all day. We're not dying today, Marine. Get hostile. Parastakin päästään, kun sinulle sinnoa. See this bumper? That's your future. Oot saanut kaikki kampanjaan saavutukset. Hienoa. Let's hurry it up. Mun mielestä tää on ihan nätti paikka. Näitä tulee. Joo, noi ei ole kovinkaan kivoja. Joo, tätä tulivoimaa tarvitaan nyt tohon tyyppiin sitten. Ja oliko sillä kaverikin kaiken lisäksi? On sillä kaverikin. Nyt erikoisaste.
fiilis on samalla niin kuin vanhassa Halo-pelissä. Noin. Kilven yli vaan ampuu. Takaahan ton sais parhaiten, mutta nää ainakin osaa niinku. Sitä suojella sitten. Tässä olla tietysti paras sitten, se niin oli jossain täällä järven pohjassa. Mangleri. No tässä. Mitenkö se heatwavellä sitten hoidella? Elimination confirmed. We're not out of the woods yet. Finish out the squad. Käsi näkyy. Sitä oltiin menossa. Hirveä kasa taas kyllä ammuksia tuli tuulattua. Myriad won't be terrorizing the ring any longer. Those things took out two whole Spartan 4 fire teams, but they were no match for you. We'll need more data to reconstruct the Forerunner sequence. Let's find the remaining beacons. No niin, taas mainitaan, että voisit mennä eteenpäin tässä tehtävässä. Katsotaas nyt. Sen voisin vaihtaa. Eka laso oli vähän juustoran. No niinhän se onkin.
Semmosta nyt tuppaa olemaan. No niin, missä oli lähin coasti? Tossa. Kaverit vaan kuoli, mutta... Tuolta löytyy luultavasti lisää. Another fob platform. Let's make it ours. Okei, miten tonne pääsi? Tää on pikkasen ehkä liian korkeita. From you. I was not trained. What is this? Fob kilos all clear of banished. And once we capture it, it'll stay that way. And just like that, this fob is ours. Banished records suggest this location is surrounded by key forerunner structures. Until the conservatory was located, Escherum directed the bulk of his efforts on surveying this region. I wonder, what did he learn here? Täytyy palata ja hakea noin kaikki. I just get a new fob on the network. You're doing right. Apologies if you need anything. Taurus, looks like we might have an available bird. 80 meters at 9 o'clock. Captain, we'll have to make this quick. I appreciate the caution, Spartan, but this isn't my first rodeo. Understood, sir. But I did make the chief a promise. Fair enough. On your mark, Spartan Griffin. Hydrankin näköjään saisi tästä. Tää Sintershotti, mikä on ihan ok. Still
still have some beacons left to find before the Forerunner sequence is complete. Which one's next? Another beacon? Another part of the sequence. Plan B seems to be working out just fine. Täällä vankejakin. Joku ainakin huikkas tuossa äsken. Pop-valikosta voi katsoa kaikkea, mitä sinne kaikkea voi olla. Mielenkiintoista. Let's get this open. Toi näyttää kuolleelta. Let's see what we have here. Pepön hoitaa. Done. We're gonna need to get two more samples, though. Sorry, I thought it would be easier. It's fine. Are you okay? It's nothing. I just felt like someone was, I don't know, watching me. Epäilyttävää. Sentään noi kaverit oli taktiisessa häiräpallossa tossa. That's Annex Ridge, a research outpost. And judging by the strong Forerunner signals I'm picking up, a pretty successful one. What do you think they found up there? Let's find out. No. No nyt ei tullut taas onnistua. Pressure dropping! Maintenance teams to primary fuel silo!
investigate the base. Give me the gun. It's not a sports car, but it'll. Wow, look at that. Some kind of monument, maybe? Well, whatever it is, it's definitely Forerunner. Looks like they're trying to transport it off-site. The Banished may be using it for research. Can't let that happen. We need to take this operation offline. Agreed. We need a weakness to exploit. And for that, we need access to the outpost's systems. Get me to that control console. Fuel silos currently refueling their transport. If we destroy it, it'll take the transport along with it and bring this operation to a halt. I've enabled a system-wide security lift. Find a way to raise that silo. Advancing! Oh yeah, I'm gonna do some real damage with this. Sending them to God knows where. Spartan Rosado and I were curious where they were going, so we kind of sort of hijacked the Banished transport they've been loading up. Autopilot's taking us away from the ridge to an unknown destination. As soon as we know where these samples are headed, what Asheron wants with them... Ei varmaan mitään hyvää halua. Power signature from a console connected to the fuel silo. That might be what we're looking for. Sehän porsahti. Impact Commando. Kuka täällä ampuu?
alla. Missähän se on? Ok, nyt pääsimme lennittelemään. Tämähän kävi oikein näpsäkästi. Ja että ilmataistelu. Your head, Chief. A high-value Banish target nearby. A Jackal sniper called Barrett. Intel says he's a crack shot, but you're a better one. Go get him. En mä tänne halunnut. Take out the rest of the squad. Ouch, siellä on jollakin sädepyssy.
tykkäätte plasmasta. No mä annan teille tän plasmaa. Jokainen megawatti kerrallaan. Näköjään varakoustikin. No ei kyllä kestä hirveästi, mutta niillä on raskaat aseet. Noi lentävät jutut. Hostiles detected. We're clear. Give me a second. There we go. Arvasin, että se on täällä ylhäällä. This won't take long. Just one more to go, right? This will status. Status. What happened? Chief. Something pushed back. Mielenkiintoista. Scanned me. It's gone now.
sure? Yeah. Probably some sort of security protocol. Tai sitten ei ole. Let's go get the last one. Turvallisuusprotokolla vai jotain muuta. Arevauksia, mikä se on. Handles the target. Let's get the rest of the squad. Nice. That's the end of Rith Kool. Banished tactical supremacy in space combat just took a big hit. And we've avenged a lot of UNSC personnel and assets. Not bad for a day's work, huh? I've made attempts to complete our Forerunner dataset algorithmically, but no luck. No way around it. We need to reach that final beacon. And he's off. HVT nearby, Chief. Ordo Oh! Se oli tankki. Se oli tankki. No, hommataan mekin sitten tankki. Siinä ei kannata muuten seisoo. What's up? Nää vois... Joku vois opettaa nää, että... Aaaa, tämmönen. Tota mä en oo vielä itse asiassa testannut. Order received, Chief. Stand by for delivery. Joku jäi alle. Sorry.
Whatever you say, sir. Ready to ride. Muistelin, että Halo kolmosessa niin nää pystyy istumaan tankin kyydissä nämä sotilaat, mutta tässä ilmeisesti ei. Olen ehkä todennut, että se on vaan hyvä taktiikka kuitata hirveät tappiot. The data we've been gathering is fascinating, but still incomplete. One more beacon and we can bust that spire wide open. Getting hit here! HVT nearby, Chief. Ordo Maul, one of the most lethal assets they've got. He's not going to go down easy, but taking him out will only improve the UNSC's chances on the raid. Vielä. No ei ole enää hengissä. That did it, Chief. The so-called Wraithmaster won't be causing the UNSC any more trouble. He was one of Esherm's most trusted lieutenants. The Banished took a big loss today. Made attempts to complete our Forerunner dataset algorithmically, but no luck. No way around it. We need to reach that final beacon. Yo. Tietysti toi voi olla kyllä sisälläkin tämä paketti. Sitä haluat, Tauri. Et oo töin niitten musiikkia. Bust that spire wide open. Tässä nyt tähän näin.
saatan tietysti mennä tätä ihan väärään suuntaankin kyllä. Tästä pääsee. My favorite. Noin. Sitten täältä pitäisi päästä jotenkin pihalla. Mitenköhän? Tuossa on tietysti toi ovi. Ovea voisi käyttää. Olisikohan se nyt... No itse asiassa toi artifakti varmaan pitäisi keräillä. Mutta tossa noin, toi täytyy kans tutkia. Aika kova tyyppi. Ihan jees, vähän haastetta. Jaha, eikö se tullut? Noin, toi haettu. More here. This isn't the first time this ring has repaired itself. What we're seeing in the landscape around us is an ancient process. It seems like these installations are almost impossible to destroy.
for Atreus! For Acheron to battle! Now attack! Se ihmisiä tullut kanssa. That's over. We did it. Actually did it. Not that I thought we wouldn't. It's just, it's nothing. Katsotaas mitä tapahtuu. Last one. This is a trap. No niinpä tietysti. She's trying to find out what I am. Trying to use me to break the deadlock, start the spires. My routines plus the monitors. Not good. Then we stop. Stalemate. For now. She's close. Eventually she'll find a way. Then we have no choice. I've got you. Red flag. Kese yrittää deletoida ton pöpeni. Sorry. Kun se on feilannut jo kerran toi prosessi, niin todennäköisesti feilaa toisenkin kerran. It was nothing. Ah, se yritti. Okay.
Sitä ei tajunnut, että se yritetään tuhota. Se muuten jää seuraavaan kertaan. Tässä on aika hyvä tovi nyt pelattu. Hauskaa oli. Uusi headsetti tuntuu toimivan ihan hyvin. Ulkona on tullut pimeätä, niin kuin näkyy. Ja seuraavalla kerralla tosiaan niin voidaan jatkaa eteenpäin. Mutta kiitos katsomisesta ja hyviä jouluja teillekin. Ja vielä parempaa uutta.